Meillä on tällä hetkellä suoja-aika, mikä kestää elämän plus 70 vuotta. Tämmöistä ajat ei ole missään määrin perusteltavissa olevia ja tekijänoikeussuoja ei ole tarkoitus olla eläkesuoja. Yksityisessä käytössä pystytään jahtaamaan ihan tavallisia kansalaisia pelkästään sen takia, että he sattuu rakastamaan kulttuuria ja haluaa sitä enemmän, ehkä jopa kuin heillä on varaa. Se on äärimmäisen yleistä tällä hetkellä ja ei ole mitään syytä edes lähteä jahtaamaan näitä ihmisiä, koska tutkimuksella ei pystytä osoittamaan, että siitä on haittaa. Teoston toiminta on paisunut todella suureksi ja voisi sanoa, että jopa huomattavasti ylitte tarpeellisen. Jos tästä karsittaisiin pois tämä kaikki yksityisiin henkilöihin kohdistuva ahdistelu, mitä teosto tietenkään ei itse harrasta, mutta teosto pitää palkkalistoillaan kuitenkin tekijäoikeuksien tiedotus- ja valvontakeskusta ja näin edelleen, niin sieltä saadaan heti rahaa vapautumaan ja se valvomisen tarve on huomattavasti pienempi. Silloin päästään takaisin realistisiin kuluihin. Sallimalla yksityinen kopiointi. Piraattiliike kiinnostaa ensisijaisesti nuoria, koska nuoret on kasvanut siihen maailmaan. Ne on oppinut nämä toimintatavat ja käytännöt jo heti nuoresta tai pienestä asti. Mutta meillä on myöskin vanhempia jäseniä, keski-ikäisiä. Ei ole mitään sellaista, mikä rajaisi, että ketkä erityisesti tai ketkä pelkästään voi olla kiinnostuneita. Jatko vaikka koko levyn muutenkin kuin kokeilumielessä, koska ei pystytä osoittamaan toistaiseksi tutkimuksella vakuuttavasti, että siitä olisi mitään haittaa sille artistille. Paremminkin artisti saattaa saada siitä jopa mainosta ja ei se voida katsoa olevan pahasta. Ei tämä tilanne voi jatkua tälleen. Siis voidaan paremminkin sanoa näinpä, että piraatit ovat jo voittaneet tilanteen, koska takapakkia ei voi enää tulla. Tästä voidaan pelkästään joko edetä eteenpäin hyvässä tai pahassa ja uskoisin, että kaikki mieluummin haluaa, että artistit pystyvät hyödyntämään sitä kaikkia potentiaalia jatkossakin. Muuten saattaa käydä vielä niin päin, että myynti loppuu kokonaan ja tulot sen myötä. Eli joo, tässä mielessä piratismi tulee olemaan laillista 20 vuoden päästä. Piraattiliike leviää vauhdilla muihin maihin. Piraattipuolueita on perustettu tai perusteilla yli 30 maassa. Eli se leviää todella kovalla vauhdilla ja leviää koko ajan lisää. Ihan pelkästään viime aikoinakin on putkahdellut uusia. Piraattisana on ollut alun perin Hollywoodista peräisin tällainen tahallisesti väärinkäytetty termi. He ovat halunneet antaa käsittää, että nettilataaminen ja yksityinen kopiointi olisi pahasta. Ja he ovat rinnastaneet se sen takia tällaiseen kaupallisen piratismiin, eli tuoteväärennökseen. Syy, minkä takia meillä on piraattipuolue taas, on se, että me ollaan haluttu kääntää omaksi eduksi tällainen tahallisesti väärin annettu haukkumasana. Ja nyt me ollaan ylpeästi piraatteja ja sillä ei pysty enää haukkumaan.